Noniin, nyt on mun pakolliset rutiinit suoritettu ja nyt päästään itse asiaan, eli tämän paketin avaamiseen. OnePlus siis lähetti mulle OnePlus 5 testiin. Ja pitää kyllä myöntää, että vähän jännittää ja semmonen niinku pieni pelonsekainen tunne on tän puhelimen käyttöotosta. Nimittäin mulla ei ole Nokia 330iin jälkeen ollut mitään muita puhelimia kuin Applen puhelimia, eli ainoastaan iOS-käyttöjärjestelmän puhelimia. Ja se vähän itseä ärsyttää, koska on niin paha sellainen päähänpinttymä siitä, että ainoastaan Applella on hyviä puhelimia ja ainoastaan iOS-käyttöjärjestelmä toimii. Vaikka todellisuudessa mistä me voisin tietää, kun en mä ikinä kokeillut mitään muuta puhelinta. Joten nyt, OnePlus, näytä mihin sinusta on. Tuosta. Näin äkkiseltä voi sanoa, että tämä näyttää isommalta kuin mitä tuo oma iPhone. Ja tässä on nyt tosiaan tällainen uusi väri, soft gold. Mutta aika fancy värinen, täytyy kyllä sanoa. Itse en oo minkään kullaystävä, tykkään kyllä kullitetuista asioista. Mutta kultaa en sinänsä niin kuin tykkää käyttää, mutta tämä on tällainen niin kuin hopeisin kulta. Niin katsotaan mitä muuta tästä paketista löytyy. Eli tästä kun otetaan tää pois, niin täällä on tällainen niin kuin postikortti. Ihan selkeästi, no okei, tää ei ole mikään postikortti. Tämmönen kuva seinälle. Sitten täällä on tää dash-laturi, paljon puhuttu dash-laturi. Ja tähän sitten luonnollisestikin tää johto. Ja siinäpä se, mikä minua kiinnostaa tässä puhelimessa on tämä nopea lataus, koska aika on rahaa, show me the money, plus tämä kamera, koska minä otan tosi paljon kuvia puhelimella ja tätä on kehuttu aika paljon tätä kameraa, joten en malta odottaa, että pääsen näkemään, miten tämä toimii käytännössä. Kiinnostaa myös tietää, miten kauan aikaa ottaa, jos ihmiseltä oppii käyttämään tällaista Androidia. Mut ketään ei kiinnosta katsoa, kun meillä on tähän jotain perusasetuksia, joten katsokaa tässä sillä välillä vaikka kissoja. Okei. Okay. Okei, nyt ollaan päästy tähän asti jo. Minun mielestä saavutus. Ja pitää kyllä sanoa sen verran, että tämä sormenjälkitunnistin on niin kuin ihan sairaan nopea. Ja mitä minä nyt hätäpäissäni kerkesin muutaman kuva ottaa, niin ainakin vaikutti hyvältä, mutta en osaa sanoa vielä mitään ennen kuin olen päässyt kunnolla ottamaan tätä puhelinta käyttöön. Eipä mitään, tämä lähtee tästä päivästä eteenpäin meikäläisen matkaan ja nyt jatketaan tätä päivää. Mennään! Nyt me vähän edailen tässä ja koska ketään ei kiinnosta katsoa, kun me editoin, niin kattokaa vaikka vielä vähän lisää kissoja tähän väliin, niin nähdään kohta. Noniin, nyt on editoitu ja nyt me lähdetään golfaamaan. Siis me ei ole koskaan aikaisemmin golfannut, mutta tänään on se päivä. Tänään me menemme ekaa kertaa golfaamaan ja lähdetään vielä Nurmijärvelle. Me en muista, onko me ikinä ollut Nurmijärvellä. Eka kerta sattuu aina, katsotaan sattuuko tälläkin kertaa. Eiköhän laiteta kamat kasaan ja mennä. Jos tuntuu, että me ei ehkä saada erottua, en ehkä edukseni siellä kaikkien pikepaitojen sijassa. Mutta ihan sama, mennään. Pitäisikö lähteä golfaamaan? Pitäisikö? No niin, hattu päällä. Lähetään perkele, siinä mennään. Tiedätkö mikä on baari? Joo, se on se, missä käydään ryppäys. Mikä se on golfissa? Se on ihanne tulos. Kato nyt, mä menen ihmisten päälle ajan. Herrikin, mä olen hänen keskellä. Aivan niin, pitäis kolmella lyönnillä saada. Kolmella lyönnillä. Sitten Nurmijärvi golf. Tervetuloa, kiitos. True golferi. Kiesto ei niin true golferi. Kyllä lähtee. Siinä on meillä bags. 9, 5, 7, S-putteri. Joo, tässä on 9, 5, S-putteri. Sitten tää driveri. Joo, hei, tästä puuttuu driveri. Bring me the goods. Takaro. Oikeesti kyllä me vannon nyt jonnekin tänne se meni. Kyllä se jossain tässä hehtaarin säteellä on. Sen on oltava. Joo. Siellä mennään. Ja ei! Hipoamisesta ei pidetä valita. No. Miltä nyt tuntuu? Yes! Tehtiin se yhdessä. Siinä se nyt sitten oli. Ensimmäinen golf-rata. Onko se rata? Ei, golf-kierros. Ensimmäinen golf-kierros. Kyllä. Ja siitä selvittiin.
tässä ollaan. Ja se oli hauskaa. Ja oli ihan helvetin hyvä opettaja. Tuossa minun opettaja. Hän, joka pyllistää nyt tuonne. Kohta me mennään vielä romanttiselle iltauinnille. Uinnille! Nyt on vähän hardcore. Tultiin tosiaan Karoliinan kanssa uimaan tänne, mutta aika kylmää ja mattaalaa.